Moikka kaikki katselijat, me olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta, joka tällä kertaa on mikäpäs muukaan kuin ruudulla näkyvä Rayman Legends. Ja joo, tosiaan viime kerralla me saatiin Crash Bandicoot läpipelu loppuun asti ja sen Crash-pelailun tuolla descriptionissa ja kommenttikentässä olikin linkki sellaiseen Forms-kyselyyn, jossa te saitte ehdottaa mulle seuraavaa läpipeluuta. Kaksi peliä, jotka sieltä nousi esiin erityisesti mun silmissä, olivat tää Rayman Legends ja Donkey Kong Country Tropical Freeze. Mä sitten sen jälkeen laitoin Discordiin vielä semmoisen kyselyn siitä, tai äänestyksen siitä, että kummasta pelistä te todella tahotte läpipeluun, ja voittajaksi valikoitui aika niukalla erolla, mutta voi valikoituipa kuitenkin tää Rayman Legends, tätä lähdetään nyt pelaamaan. Mulla ei ole mitään aiempaa tietoa Raymanista, tai siis no sen verran on, että mä tein testitallennuksia ja opettelin tämän pelin kontrollit, jotta ei niitä tarvitse tässä kuvauksen aikana alkaa enää hätäilemään, mutta muuten mä oon siis aivan totaalisen ummikko Raymanin kanssa. Mä oon kattonut Rayman Originsista, eli tämän pelin edeltäjästä läpipeluun, mutta en muista siitä kyllä yhtään mitään. Ja sitten mun yhdellä hyvällä ala-aste kaverilla on kanssa ollut Rayman 2 tai 3 PC:llä, ja mä oon katsellut vierestä, kun hän on pelannut sitä, mutta että kuitenkin aika ummikko olen. Mutta joo, me lähdetään pidemmittä puheita tutustumaan Rayman Legendsia, luodaan täältä uusi tallennus. Tässä on alkukatsin, joten nyt lähdetään katsomaan, mistä on kyse. Tervetuloa seuraamaan. Century of yawning and snoring wildly. It seems that the heroes of the Glade of Dreams are under the effect of a mysterious snoozing power. Or my little ones just needed to take a big nap. Meanwhile, the nightmares multiplied. They spread. They generated new demons, even more terrifying than before. The Glade of Dreams is in danger, my friend. Go, quickly wake up our legendary heroes. Ja näin ikään semmonen alkutarina siinä. Tosiaan tää tarinahan sijoittuu mun ymmärtääkseni tämän pelin maailmassa parikymmentä vuotta Rayman Originsin tapahtumien jälkeen. Ja sinänsä vähän surullista, että kun mä en oo tosiaan pelannut sitä Originsia, niin mulla ei oo mitään aavistustakaan, että mitä tässä tarkalleen ottaen tapahtuu, mutta ei anneta sen häiritä. Mä oon tosiaan siis tätä ensimmäistä tasoa, mä kerkesin ihan jonkun, sanotaan 20 sekuntia pelata, että mä opin nää kontrollit, koska tässähän on siis tosi hyvä homma, että kuten näkyy, niin tässä lukee, että press 1-button 1 to wake up the Heroes. Mulla on Pleikka 4 ohjaaja, mutta tää mun peli osaa nähtävästi renderöidä Pleikka 4 ohjaimen näitä display inputteja. Tai ei osaa renderöidä ruudulla näitä Pleikka 4 ohjaimen näppäin konfiguraatioita. Ja tosiaan, nyt voidaankin sitten lähteä katsomaan, että mistä Raymanissa on kyse. Jos siis tosiaan ette ole ikinä ennen Raymanita pelanneet, niin Raymanhan on siis tämmönen pitkistä venyvistä jaloistaan ja propellihatustaan ja muista erikoisuuksistaan tunnettu sankari, joka pystyy tekemään yhtä jos toista jännää. Tää on hyvin hienoa. Ja tosiaan Raymanithan on tosi niinku menestyksekkäitä tasohyppelypelejä ja näitä on tullut vaikka miten useasti. Ja näitä on paljon näitä pelejä olemassa ja ainakin oman ymmärrykseni mukaan nämä on siis ollut hyvin pidettyjäkin pelejä. Mikä on kiva, että pääsee nyt sitten tosiaan tutustumaan näihin. Ubisoft joskus jakoi tulla niiden Uplay Storessa, eli se pelikauppa, josta se Raymanin saa ostettua esimerkiksi, niin Ubisoft jakoi joskus ilmatteeksi näitä Raymaneita, niin mä oon, tai ainakin tätä Legendsia jakoi joskus ilmatteeksi, niin mä kävin sen silloin nappaamassa kokoelmiin ja on sitten siitä asti omistanut tämän pelin, mutta mä en oo ikinä pelannut tätä Legendsia. Mä en oikeastaan tiedä, että mikä siinä on, että mulla ei ole tullut pelattua tätä. Ei vaan ole tullut ikinä tartuttua haasteeseen ja lähettyä katsomaan. Ja siis se, mikä tässä pelissä on aivan niin kuin mielettömän ihanaa, on se, että tämä siis on tasohyppelypeli, mutta tässä ei ole minkäänlaista elämäsysteemiä. Ja se on niin kuin, se on upeaa. Siinä Crash Bandicootissa oli esimerkiksi tosi raivostuttavaa se, että siinä oli todella raivostuttavaa se, että täytyy koko ajan hätäillä siitä, että elämät loppuu kesken. Ja se ei ollut kovin kiva homma. Apua, nyt mä meinaan unohtaa, miten tää lyö. Siis tosiaan siinä, kun mä testailin näitä kontrolleja, niin siis erityisesti tän mä en tajunnut, että tätä pystyy ohjaamaan tätä vihreää keijukaista. Mä en tiedä, mikä tuo oikea nimi on, mutta tätä vihreää kaveria, joka täällä
meitä auttaa. Mutta siis tosiaan tästä eteenpäin en ole nyt pelannut. Nyt lähtee se niin sanottu blindi-osuus. Mutta joo, tosiaan tätä kaveria pystyy ohjaamaan ja sen saa tuota muun muassa häirittämään noita jättiläisiä. Pystyyköhän tuon vetämään tuosta hengiltä? Pystyy, loistava. Nyt voidaan käydä vapauttamassa tää tuota, tää kaveri täältä. Siis se mikä on tosi turhauttavaa, niin musta, tai siis ainakin omaan niinku makuun, niin tää peli toimii ihan päinvastoin. Mä en ymmärrä yhtään miten tätä, tai siis anteeksi, nyt mä silitän ihoimia, niin siis tässä ohjaimessa mä oon tottunut siitä, että X-stä hyppää ja ympyrästä lyö, mutta mä hyppään neljöstä, mä hyppään ympyrästä ja lyön kolmiosta ja se häiritsee mua hyvin paljon. Ja tosiaan tää kaveri pystyy häirittämään onneksi tuota sen verran, että mä pystyn hetkinen, se on tämä nappi. Kutitetaan tuota sen verran, niin nyt pääsee sitten putkaisemaan sitä suoraan nenään. Tässä mulla varmasti tulee menemään pitkän aikaa totuttelua. Ja hei, minne mun pitää mennä seuraavaksi? Tänne linnaan sisään vai? Joo, kyllä. Olin menossa jo väärään paikkaan. Tosiaan mä en yleensä tämmöisistä ihan täysin blindeista läpipeluista välitä. Hykamalla, tulipas pelottavan näköistä. Pystyykö näitä ihan potkimaan näitä kavereita? Ehkä ei oteta siitä selvää, vaan rassataan vaan tuosta lävitte. No niin, en mä ainakaan damakea ottanut, niin se on pääasia. Elikkä nyt painetaan taas tätä tuota neljöä, niin saadaan tuo kaveri vetämään tuo vipu, näin ikään. Mutta niin siis tosiaan, kuten olin sanomassa, niin blindit läpipelut ei yleensä ole mun oma juttu. Mä tykkään hyvin paljon siitä, että mä tiedän mitä pelissä kuuluu noin niinku lähtökohtaisesti tehdä, mutta ei anneta sen häiritä, vaikka tällä kertaa kyseessä onkin blindi läpipelu. Mä oon varma, että tässä tulee silti oikein miellyttävä. Hei, sain vapautettua tuonkin kaverin tuolta. Ja tosiaan, jos mä raavin nenää, niin pahoittelut siitä. Mulla tuota on aika voimakas koivun siitepölyallergia täällä Rovaniemellä, jossa asustelen, niin on tällä hetkellä kyllä just semmonen vaihe menossa, että tätä siitepölyä leijailee ilmassa tuon tuostakin. Voi hyvän aika, en päässyt ihan tuonne asti. Okei, mutta se oli vasta ensimmäinen kuolema, ja tosiaan, koska tässä pelissä ei ole minkäänlaisia elämiä, tai niinku semmoista varsinaista elämäsysteemiä, niin mä en tuu myöskään omia kuolemia laskemaan. Et se oli siinä Crash-pelailussa mun mielestä hyvin raivostuttavaa, että täytyy jatkuvasti. Voi, että tänne asti mä en ole itse asiassa pelannutkaan, niin mä en ole enää yhtään varma, mitä mun täytyy tehdä. Hold 1-button 5, or 1-button 6 to make... eikö se nyt ole vaan tää sama 4? Ei selvästikään. Oi, että mitähän mun täytyy tehdä. Tää on tosi ärsyttävää, kun mulla ei oo nyt mitään aavistustakaan, koska siis mä en saa selvää, mitä tuo meinaa, tuo 1-button 6. Mä nyt kokeilen kaikkia mahdollisia näppäimiä. Mun piti painaa pohjassa. Olisiko se nyt vaan 4, jota mun pitää painaa pohjassa? Se ei ollut 4. Eikä se ollut ympyräkään. No mikähän ihmeen nappi? Se on näitä takanäppäimiä. No niin, hyvä homma. Elikkä mun täytyy painaa takanäppäin tää. Joo, no justiinsa, nyt mä ymmärsin, miten tää toimii hyvä. Tosiaan pahoittelut, mä en tahtois hirveästi joutua käyttämään aikaa näiden kontrollien opetteluun, mutta sille nyt ei vain voi mitään. Että, siis tää on hirvettävän turhauttavaa. Siis minkä takia niinku peli ei voi display ja Pleikka 4 ohjaimen inputteja kertomaan tätä Pleikka 4 ohjainta käytänkin. Ja nää pääkallokolikot on tosiaan tämmösiä, että nää kun saa, niin sun täytyy olla hetken aikaa ottamatta ymmärtääkseni damakea tai jotain muuta vastaavaa, niin sitten sä saat siitä paljon noita... Mitä lie ikinä tässä pelissä kuuluukaan kerätä, niin sä saat niitä hyvin paljon itelles. Mutta joo, tosiaan voi olla, että mulla menee näiden kontrollien totutteluun jonkun jakson verran, mutta ehkä se ei tosiaan nyt häiritty mitään. Siis se mikä tässä Remedyssä ainakin saman tien pistää tosi nätisti silmään, niin tässä on hirveän kauniit kontrollit tässä pelissä. Niin kuin oikeasti mä nautin näistä jo nyt ihan valtavan paljon. Minnehän mun pitäisi mennä? Täällä oli joku vangittuna. Käydään pelastamassa se kaveri sieltä. Ja nuo, pystyyköhän nuo seinissä olevat paholaiset tekemään mulle mitään? Todennäköisesti eivät pysty. Ja tuon kaverin saa varmaan, jos mä hyppään tänne päin, niin sen saa varmaan tuhoamaan tuon tuosta. Joo, kyllä, loistavaa. Tää onkin tosi kätevä, tää on tämmönen keijukaveri. Ja mä en tiedä, onko tuo keiju. Antakaa mulle anteeksi, jos se ei ole keiju. Mä käytän sitä termiä, koska mulla ei ole mitään aavistustakaan, mikä se oikeasti on. Ja me ollaan melkein kaikki saatu vielä pelastettuakin noista kavereista. Ahui, hirveä. Siis tässähän täytyy olla jopa ihan tarkkana. Ja tosiaan siis mä oon kuullut, että Remedyitä pystyisi hyvin pelaamaan myös moniin pelinä, mutta mä ajattelin, että mennään ihan nyt tää läpipelu ainakin itsekseen aluksi läpi. Toki jos jossain kohin meinaa tulla sellainen tilanne, että mä en enää osaa pelata tätä yksin, niin nappaan tänne kyllä jonkun kaverin mukaan, mutta ainakin näillä näkymin mennään itsekseen tää läpipelu läpi. Ja jos en vielä sanonut, niin en tuu pelaamaan 100% missään nimessä tätä peliä. Mulla on ihan tarpeeksi ongelmia varmaan jo päästä tää läpi, koska mä oon kuullut, että tää on kohtuu haastava peli, tää Rayman, vaikka tosi kivan näköinen onkin. Hei, päästinkö me oikeasti eka tossa lävitte? Loistavaa! Ja tää antaa meille jotain Uplay-achievementteja.
Voi voi. Ai niin, siis sen Rayman Originsista että mä muistan sen, että siinä oli tosi hauska toi loppuruutu. Elikkä siis mitä enemmän näitä, mitä lie vekottimia on kanssa, mä en oikeesti tiedä mikä ne nimi on. Mutta siis mitä enemmän noita kerää, niin sitä tuota paremman tuloksen saa ja sitä enemmän pokaaleita saa. Mä sain tämmösen hopeamitalin, mutta joo, eiköhän lähdetä katsomaan, että millainen taso on seuraava. Ilse's in Trouble, oliko se tämän tason nimi? Ai se oli tuo ja... meillä on 700 tämmöstä jotain hymynaamaa kerättävänä. Tosiaan tuota, jos te olette enemmän kerenneet perehtyä näihin Rayman-peleihin, niin siis kertokaa mulle ehdottomasti, että mitä näiden kaikkien hahmojen nimet on sun muuta vastaavaa. Mitä nämä siniset hymynaamat on, joita mun täytyy kerätä. Nää varmaankin on seuraavia tasoja. Me päästäis Enchanted Fortressiin. Oliko tuo Fortress vai Forest? Forest, okei, okay, me päästäis sinne, tai sitten me päästäis Creepy Castle. Ei mennä kuitenkaan vielä niihin. Täällä on joku Main Gallery. Mä tahon vähän sen tutkia tätä paikkaa. Mennään tosiaan vasta seuraavassa jaksossa seuraavaan tasoon. Mennään tässä läpipelussa siis sellaisella taso kerrallaan meiningillä. Ja se, wow, tässähän on tosi paljon kerättävää. Hieno, se on vaan hyvä homma. Mitäs muuta? Save enough, and I now need to mount Heelsies nimeltään to break these locks. Okei, okay, selvä homma. Täällä on joku Hero Galleria. Täällä on jotain haasteita. Kung Fu, voi että... Mikä? Scratch a lucky ticket to win your first Back to Origins painting. Pääsikö sä pelaamaan Originsin tasoja? Oi hieno, jos pääsee. Scratch a lucky ticket to win your first Create and Unlock the painting. Okei. Okay. Käydäänpä katsomassa tätä Hero Galleria. Siis onko näille saatavilla jotain skinejä tai jotain vastaavia? Mä nimittäin jostain muistaisin kuulen, että näille pystyy saamaan jotain. Koska jos pystyy, niin se on... mitä? No niin just tätä mä muistelinkin, se mä pystyn valittamaan hahmoja, jolla mä pelaan. Oi ihana, ehkä mennään kuitenkin perus Raymarilla. Tää on Globoxi, tää on Grand Minimus, Goth Teen, se ajatte, näillä on ihan enemmän, siis mä tykkään tosi paljon Raymanista jo nyt, voin sanoa sen. Mutta joo tuota, nyt kun päästiin ensimmäinen taso tätä Rayman Originsia läpi, oli ehkä hitusen haasteellista ja ongelmallista, mutta ei se mitään. Toivottavasti ensi jaksossa menee jo vähän paremmin. Mutta joo, tässä välissä ei mulla enää muuta. Kiitos kovasti kaikille videon katselijoille. Jos tykkäätte tästä Rayman-sarjasta, niin jättäkää videolle tykkäys. Jos muuten pidätte mun kanavan sisällöstä, niin laittakaa kanava tilaukseen. Ja jos teillä on muita kavereita, jotka vois mahdollisesti myös pitää mun kanavan sisällöstä, niin pistäkää kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, mennään silloin. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!